Moi opiskelijat! Tervetuloa opiskelemaan mekaniikkaa, joka on valinnaiskurssimme eka osuus. Mekaniikassa tarkastellaan liikkeitä ja voimia. Mekaniikan osa-alueita on liikkeen syitä tutkiva dynamiikka, tasapainossa oleviin kappaleisiin vaikuttavia voimia tutkiva statiikka sekä kinematiikka eli liikeoppi, joka tutkii liikettä ilman, että tarkastelisi siihen vaikuttavia tekijöitä. Kinematiikan ilmiöitä ovat esimerkiksi nopeus ja kiihtyvyys, joihin perehtymällä me aloitamme valinnaisfyssamme. Muistatko aiemmista fysiikan opinnoistasi, miten lasketaan nopeus? Entä mitä merkitystä nopeudella voisi olla sun tulevassa työssä? Onko alallanne tarpeen hoitaa logistiikkaa, kuten tavaroiden kuljetuksia ja materiaalien hallintaa? Ja onko ajoitus silloin tärkeä? Täytyykö voida arvioida tai laskea nopeuksia, jotta esimerkiksi raaka-aineet saadaan johonkin paikkaan ajallaan ja että tuotteet saadaan toimitettua asiakkaille? Nopeus on siis mekaniikan ja vaikkapa firmojen logistiikan kannalta tärkeä suure. Muistatko fysiikan peruskurssilta, mitä tarkoittaa suure ja mitkä on perussuureita? No, suurehan on asian tai esineen mitattava ominaisuus. Ja perussuureiksi kutsutaan niitä 7 kansainvälisen mittayksikköjärjestelmän eli SI-järjestelmän suuretta, joista kaikki muut suureet voidaan kauhean avulla johtaa. Muistatko, mitkä on perussuureet? Ne on matka, massa, aika, sähkövirta, lämpötila, ainemäärä ja valovoima. Nopeus ei siis ole yksi noista perussuureista, vaan se on johdannaissuuri, joka määritellään parin perussuureen avulla. Minkäköhän perussuureiden avulla se laskettaisiin? No, sä tiedät ihan arkikokemuksesta, että mitä suuremmalla nopeudella joku matka kuljetaan, sitä lyhyemmässä ajassa tavara saapuu perille. Nopeus siis riippuu matkasta ja ajasta. Tarkemmin sanottuna nopeus on näiden kahden perussuureen osamäärä, eli se saadaan jakamalla matka-ajalla. Suureilla on aina omat lyhenteensä, jotka kursivoidaan toisin kuin yksiköiden lyhenteet. Esimerkiksi tässä suureen aika-lyhenne on kursivoitu T, time. Se, mikä tässä kaavassa opiskelijat usein hämää, on se, että tässä nopeus ei ole S niin kuin speed, vaan V niin kuin velocity. Arjessahan sanoja nopeus eli velocity ja vauhti eli speed pidetään usein synonyymeinä, eli niiden ajatellaan tarkoittavan ihan samaa asiaa. Mutta jos tarkkoja ollaan, niin fysiikassa nopeus ja vauhti ovat kaksi eri suuretta. Niillä on ero. Muistatko mikä? Fysiikassa on kahdenlaisia suureita. On skalaarisuureita ja vektorisuureita. Skalaarisuuret tarkoittaa asiaa, jota voidaan mitata kuvaten sitä yhdellä lukuarvolla. Sillä on vain suuruus. Vektorisuurella taas on suuruuden lisäksi myös suunta. Suuretta vauhti, speed, käytetään, kun vain kuljetulla matkalla on merkitystä ja suunnalla ei ole väliä. Vauhti siis on skalaarisuure. Sillä on vain suuruus. Nopeus on fysiikassa vektorisuure. Sillä on suuruuden lisäksi suunta. Eli jotta me tiedettäisiin, mikä on nopeus, niin meidän pitäisi vauhdin lisäksi tietää etenemisen suunta. Nopeus kertoo, miten sen kappaleen sijainti muuttuu kolmiulotteessa avaruudessa, kun aika kuluu. Tuon nopeuden lyhenteen V yläpuolelle merkitään usein viiva tai nuoli
huomaan sitä, että se on vektorisuure, eli sillä se on se suunta. Toisinaan taas vektorisuuret erotetaan skalaarisuureista sillä, että vektorisuureiden lyhenteet lihan voidaan ja skalaarisuureiden ei. No, minä nyt en useinkaan näitä merkintätapoja käytä, mutta sun on hyvä ymmärtää ne. Jos sä vaikka jatkat fysiikan opiskelua vaikkapa ammattikorkeakoulun insinöörilinjoilla, niin et sitten ihmettele, että miksi näissä kaavoissa on joskus kirjainten päällä viivoja tai nuolia ja joskus ei. No, vaikka vauhdilla ja nopeudella siis on ero, niin käytännön arjessa ja jopa näin fysiikan alkeissa tätä termiä nopeus käytetään kyllä useinkin, vaikka liikkeen suunta ei itse asiassa olisikaan määritelty. Arjessa me puhutaan esimerkiksi auton nopeusmittarista, vaikka oikeasti kyseessä on vauhtimittari. Ja nyt kun me tällä oppitunnilla tehdään nopeuslaskuja, niin me ei juurikaan suunnista piitata, eli oikeastaan me tehdään pikemminkin vauhtilaskuja. Joka tapauksessa on hyvä hahmottaa, että nopeus on tarkalleen ottaen siirtymä johonkin suuntaan aikaa kohden. Tuon hahmottaminen nimittäin voi auttaa sinua tämän kaavan hahmottamissa. Nämä fysiikassa käytetyt suureiden lyhenteet eivät tarkalleen ottaen läheskään aina tule englannin kielestä, vaan esimerkiksi tuo S tulee latinan kielen sanasta spatium, etäisyys. Mutta kun yleensähän näissä tosiaan toimii tuo englannin kautta lyhenteiden muistaminen, niin tässä kaavassa kun muistaa, että V on velocity ja T on time, niin sitten tuon S:n voi muistaa vaikka suomen kielen avulla sanasta siirtymä tai englannin kielen sanasta space, joka voi tarkoittaa myös asioiden välistä etäisyyttä. Nopeudella tai vauhdilla on monia yksiköitä. Meillä autojen nopeudet ilmoitetaan yleensä kilometreinä tunneissa. Amerikoissa autojen nopeudet ilmoitetaan maileina tunnissa. Veneiden nopeudet ilmoitetaan yleensä solmuina, eli merimaileina tunnissa. Mutta mikäs on nopeuden yksikkö SI-järjestelmässä? Jos meillä on fysiikan laskukaavassa toi lyhenne V, esimerkiksi kun me lasketaan kiihtyvyyksiä, niin siellä näkyy kaavassa se V, niin siihen pitää sijoittaa nopeus SI-järjestelmän mukaisessa yksikössä. Muistatko, mikä on SI-järjestelmässä pituuden tai matkan yksikkö ja mikä on ajan yksikkö? Koska nopeus on matka jaettuna ajalla, niin nopeuden yksikköhän on matkan yksikkö jaettuna ajan yksiköllä. Eli mikä? Koska SI-järjestelmässä pituuden tai matkan perusyksikkö on metri ja ajan perusyksikkö on sekunti, niin silloin nopeuden yksikkö on matkan yksikkö jaettuna ajan yksiköllä, eli metriä sekunnissa. M kautta S. Jos siis kaavaan pitää sijoittaa V:n tilalle jotain, niin silloin laitat sen metreinä sekunnissa. Ja lähtökohtaisesti, jos kysymyksessä ei ole kerrottu, missä yksikössä nopeus halutaan, niin silloin se varmastikin halutaan metreinä sekunnissa. Mutta toki näissä laskuissa voidaan haluta nopeus jossain muussakin yksikössä, ja se yksikköhän suoraan yleensä kertoo sulle sen, millä kaavalla sä lasket. Jos halutaan nopeus metreinä sekunnissa, niin silloin sun pitää saada jaetuksi metrit sekunneilla. Ja jos halutaan nopeus kilometreinä tunnissa, niin silloin sä saat sen, kun sä jaat kilometrit tunneilla. Eli miten sä laskisit nämä laskut tässä? Okei, jotta me saadaan nopeus metreinä sekunnissa, niin meidän pitää siis jakaa metrimäärä sekuntimäärällä. Ja tässä onneksi on lähtöarvot ihan oikeassa muodossa. Pituus metreinä ja aika sekunteina.
tehdään tuo ja lasku 80/42. Ja yksiköt on oikein valmiiksi metriä sekunnissa. Jos taas nopeus halutaan kilometreinä tunnissa, niin silloin meidän on otettava kilometrit ja jaettava ne tunneilla. Eli sijoitetaan toi 25 kilometriä tuonne S-matkan kohtaan ja sijoitetaan puoli tuntia tuonne ajan T-kohtaan. 25 jaettuna 0,5 on 50 ja kilometrit tunneissa saadaan, kun kilometrimäärä jaetaan tuntimäärällä, eli yksikkökin menee tässä oikein. Mitäs sitten, jos yksiköt ei ole valmiiksi oikein? Silloin sä muutat ne oikeaan muotoon. Eli jos halutaan nopeus metreinä sekunnissa, niin muutat matkan metreiksi ja ajan sekunneiksi. Tai jos halutaan nopeus kilometreinä tunnissa, niin muutat matkan kilometreiksi ja ajan tunneiksi. Ja sitten vasta lasket sen jakolaskun. Muista myös, että ajan yksiköissä yksikömuunnoksia ei voi tehdä siirtämällä pilkkua. Tästähän puhuttiin jo peruskurssilla. Ajassa on käytössä vanha sumerilais, babylonialais, egyptiläinen kantalukuihin 12 ja 60 perustuva järjestelmä. Osaatko muuttaa minuutit sekunneiksi? Osaatko muuttaa minuutit tunneiksi? Se ei tapahdu pilkkua siirtämällä. Mitenkäs se tehdään? Mites lasket nämä? Eli fysiikan laskut aloitetaan keräilemällä täältä nämä, mitä me tiedetään ja mitä meillä kysytään. Me tiedetään matka S, se on täällä sanottu 3,6 kilometriä. Me tiedetään aika T, se on täällä sanottu 15 minuuttia. Ja sitten me katsotaan, että mitä kysytään. Kysytään nopeutta V. Ja sitten me katsotaan, että hetkinen, pyydetään nopeutta metreinä sekunnissa, mutta täällähän meillä on kilometrejä ja minuutteja. Eli nyt mun pitää muuttaa kilometrit metreiksi ja minuutit sekunneiksi ennen kuin sijoitan tätä kaavaa. V on asiattuna T, noin luvut. Ja mitenkäs mä muutan kilometrit metreiksi ja minuutit sekunneiksi? Muistat peruskurssilta, että kilo tarkoittaa aina tuhatta, eli kilometri on 1000 metriä, eli kerrotaan tuhannella, pilkku siirtyy silloin 3 pykälää oikealle. 3600 metriä. Mutta tosiaankin 15 minuuttia ei ole 15 kertaa 10 tai 15 kertaa 100 tai mitään sellaista sekunteina. Vaan sun pitää muistaa, että minuutti on 60 sekuntia, joten 15 minuuttia on 15 kertaa 60 sekuntia, 900 sekuntia. Ja nyt voit sitten sijoittaa nämä S ja T lukuarvot tuohon kaavaan ja saada sen V. Okei, V kysyttiin ja V kaava meillä on tässä. Asiat on teillä ja nyt ollaan katsottu, että ne yksiköt on oikein, niin voidaan ne sitten sijoittaa. Eli S:n tilalle tuonne viivan yläpuolelle osoittajaan sijoitetaan toi 3600 metriä. Ja T:n tilalle tuonne viivan alapuolelle nimittäjään sijoitetaan se 900 sekuntia. Sitten tehdään se jakolasku, eli 3600 jaettuna 900 on 4. Ja vielä tarkistetaan yksiköt, eli
metrit jaetaan sekunneilla, niin tulee metrejä sekunnissa, niin kuin oli käsketty. Eli vastaus 4 metriä sekunnissa. Lasketpa sitten tämä nelonen ihan samalla mallilla, mutta huomaa, että kun pitää olla nopeuden kilometreinä tunnissa, niin silloin sun pitää saada S täällä kilometreiksi ja T täällä tunneiksi. Miten sä lasket? 8000 metriä on tietty 8 kilsaa, mutta 12 minuuttia ei ole 0,12 tuntia, vaan sä lasket 12 jaettuna 60. Koska tunnissa on 60 minuuttia, niin sä jaat 12 jaettuna 60. 0,2. Eli ajattele 12 minuuttia, sehän on viidesosa tunnista. 0,2 tuntia. Ja nyt sitten sijoita nämä tänne, mitä tulee vastaukseksi. 8 jaettua 0,2 on 40. Ja kilometrit jaettuna tunneilla on kilometriä tunnissa. Vastaus on 40 kilometriä tunnissa. Aika usein fysiikan laskuissa on muutettava kilometrit tunneissa metreiksi sekunneissa. Kuinka sä teet sen? Kuinka monta metriä on kilometri? Kuinka monta sekuntia on tunti ja mitä siitä jakolaskusta tulee? Kilometri on 1000 metriä. Tunnissa on 60 minuuttia. Jokaisessa 60 minuutissa on 60 sekuntia. Eli kuinka monta sekuntia on tunnissa? 60 kertaa 60 on 3600. Joten me saadaan kilometrit tunneissa muutettua metreiksi sekunnissa, jos ensin kerrotaan 1000 ja sitten jaetaan 3600. Mites jos me haluttaisiin tehdä vähän yksinkertaisempi lasku, eli haluttaisiin vaan jakaa yhdellä luvulla? Silloinhan meidän täytyy saada tämä kerroin supistettua muotoon 1. Kuinkas mones osa? Okei. Milläs me supistetaan? Supista 1000. Mitä tulee? Ja supistaminenhan siis tarkoitti, että sekä osoitteen että nimittäjä jaetaan samalla luvulla. Eli 1000 jaettuna 1000 on 1 ja 3600 jaettuna 1000 on 3,6. Eli 1300 osa on sama kuin 1/3,6. Eli kun 1 kilometri tunnissa on 1 jaettuna 3,6 metriä sekunnissa, niin yleisesti ottaen kilometrit tunneissa muutetaan metreiksi sekunneissa jakamalla se lukuarvo, kuinka monta kilometriä tunnissa, 3,6. Tähän on hyvin yksinkertaista, jos sä muistat ton äsken lasketun kertoimen ulkoa. Pitikö nyt jakaa vai pitikö nyt kertoa? Ja mikä se luku oli, jolla piti jakaa tai kertoa? Jos sä muistat ulkoa, että piti jakaa 3,6, niin sä voit suoraan lähteä siitä, että okei, 100 kilsaa tunnissa, 100 jaettuna 3,6, 28 metriä sekunnissa suunnilleen. Ulkoa sääntöjen opettelu vaan ei ole koskaan kauhean hyvä juttu, koska ne sitten pääsee unohtumaan. Mullakin on vuosien varrella opiskelijat, milloin ne on jakaneet tasan 3, milloin ne on jakanut
3,65, milloin ne on jakanut 3,5, kun ne ei ole ihan muistanut, mikä se kerroin on. Tai sitten ei muista, pitikö kertoa vai pitikö jakaa. Ja sitten esimerkiksi kerrotaankin 3,6, kun pitäisi jakaa. Ja sitten mä en välttämättä suosittele tätä tapaa, vaan ihan että sijoitat. Eli ajattelet tämän kilometrit tunneissa jakolaskun, jossa kilometrit jaetaan tunneilla, ja sijoitat kilometrien tilalle vastaavan metrimäärän ja tuntien tilalle vastaavan sekuntimäärän, silloin se ei voi mennä pieleen. Eli 100 kilsaa tunnissa on 100 kertaa kilometriä jaettuna tunnilla. Kirjoitetaan kilometrin tilalle se, että se on 1000 metriä. Kirjoitetaan tunnin tilalle se, että se on 60 kertaa 60 sekuntia. Niin saadaan, että 100 kertaa 1000 jaettuna 3600, josta sitten saadaan toi sama tulos. Noin 28 metriä sekunnissa. Toki tässä on nämä pinkillä olevat välivaiheet, jos haluaa pyöritellä sen siihen samaan 100,6, mutta sama tulos sieltä tulee, vaikka sen laskisi suoraan tästä vaiheesta. Entäpä sitten toiseen suuntaan? Miten muunnat metrit sekunneissa muotoon kilometrejä tunnissa? No, me voidaan toki järkeilättää. Kun kerta kilometrit tunneissa saa metreiksi sekunneissa jakamalla 3,6, niin silloinhan sen on pakko mennä niin, että metrit sekunneissa saa kilometreiksi tunnissa taas vastaavasti kertomalla 3,6. Olen kuitenkin lukuisten opiskelijoiden nähnyt kokeissa ja tehtävissä ylipäänsä sekoittavan sen, että pitikö kertoa vai pitikö jakaa. Eli pitäisi muistaa, että jos yksikkö on kilometrejä tunnissa, niin silloin se luku on isompi kuin jos se vastaava nopeus on yksikössä metrejä sekunnissa. Eli kun kilometrit tunneissa muutetaan metreiksi sekunnissa, niin se luku pienenee, eli jaetaan. Ja kun metrit sekunneissa muutetaan kilometreiksi tunnissa, niin luku kasvaa, eli kerrotaan. Okei, sulla on huippusprintteri, joka pinkoona pöydällä 10 metriä sekunnissa. Toki Usain Bolt on vetänyt parhaimmillaan 12,27 metriä sekunnissa huippunopeudella, mutta joka tapauksessa 10 metriä sekunnissakin on aika kova juoksunopeus. Mikäs olisi tämä nopeus yksikössä kilometriä tunnissa? Tämäkin on helppo laskea, jos muistat sen kertoimen ulkoa, eli mitenkäs se menikään. Okei. Nyt jos sä oot ihan varma, että sä muistat ulkoa, että 1 metri sekunnissahan on 3,6 kilsaa tunnissa, niin silloin sä voit tehdä tämän yksikkömuunnoksen tosi yksinkertaisesti. Kilometri sekunnissa on 10 kertaa 3,6 kilsaa tunnissa, eli 36 kilometriä tunnissa. Fine. Mutta entäs sitten, kun tällainen irrallinen luku on päässyt unohtumaan? Et enää muista, että mikä sä kerroin on. Miten sä silloin laskisit ton? Paljon mitäänhän ei fysiikassa tarvitse muistaa ulkoa, jos osaa järkeillä. 10 metriä sekunnissa on siis 10 kertaa metri jaettuna sekunnilla. Me voidaan ton metrin tilalle kirjoittaa, että metri on sama asia kuin 1 000 osa kilometristä.
Ja me voidaan sekunnin tilalle kirjoittaa, että kun kerta tunnissa on 3600 sekuntia, niin sekunti on 1/3600 osa tunnista. Ja sillä lailla me saadaan muutettua tämä yksikköön kilometriä tunnissa. Okei, 1/1000 kilometriä jaetaan 1/3600 osa tunnilla. Miten tämä murtolukujen jakolasku tehdään? Muistatko matikasta, että murtolukujen jakolasku muuttuu kertolaskuksi, kunhan se jakaja pyöräytetään käänteisluvukseen, eli jakajassa osoittaja ja nimittäjä vaihtaa paikkaansa. Eli 1/1000 jaettuna 1/3600 osalla muuttuu muotoon 1/1000 kertaa 3601 osaa, kun toi jakaja pyörähti käänteisluvukseen. No mitenkäs tehdään murtolukujen kertolasku? Murtolukujen kertolasku tehtiin niin, että osoittajat kerrotaan keskenään ja nimittäjät keskenään, eli yläkerrat keskenään, alakerrat keskenään. Eli täällä yläkerrassa on 1 kertaa 3600 on 3600 ja alakerrassa on 1000 kertaa 1 on 1000. Eli 1/1000 kertaa 3600 yhdesosaa on 3600 tuhannesosaa. Ja 3600 jaettuna tuhannella on tietysti 3,6. Eli tällä lailla me saatiin pyörittelemällä se kerroin 3,6, jos me ei muisteta sitä ulkoa. Ja tämä on tietysti paljon työlämpää laskea tämä muunnos näin, mutta se ei ole sitten millekään muistamisvirheille altis. Nyt olemme oppineet laskemaan nopeuksia, mutta entäpä jos tiedämme nopeuden ja pitääkin laskea tietyssä ajassa kuljettu matka tai tiettyyn matkaan kuluva aika. Kaavakirjoissa ja kokeissa kaava on annettu vain yhdessä muodossa ja sinun on joko osattava ratkaista se kaava, esimerkiksi tässä S:n tai T:n suhteen, tai sitten sinun pitää itse osata piirtää itsellesi kaavasta muistikolmio. Nopeuslaskuihin liittyvään muistikolmioon, eli STV-muistikolmioon liittyy muistisääntö Suomen Televisio. Ainakin sähköalan opiskelijoille ovat tuttuja omillain puimurimuistikolmiot Pui ja Uri. Tämä nopeuslaskuihin liittyvä STV-muistikolmio toimii ihan samalla idealla. Kun haluat laskea jonkin asian, peität sitä vastaavan kirjaimen kolmesta sormellasi. Esimerkiksi peittämällä sormella kirjaimen V saa jo tutuksi tulleen nopeuden kaavan. V on S jaettuna T:llä. Mutta mitä saat tästä matkan kaavaksi? Entäpä ajan kaavaksi? Matka oli siis S, spatium, ja liuutat sormesi tuohon S:n päälle, jolloin saat kaavan S on T kertaa V, eli matka on aika kertaa nopeus. Ajan T-kaavan taas saat, kun peität T-kirjaimen sormellasi. T on S jaettuna V:llä, eli aika on matka jaettuna nopeudella. Okei, laskepa nämä kaksi tehtävää. Mitäs tuossa seiskassa kysytään? Millä kaavalla se lasketaan? Okei,
siinä kysytään matkaa s. Ja kolmiosta saadaan sille kaava t kertaa v. Mutta nyt sitten pitää aina muistaa, että fysiikassa pitää ajatella myös yksiköt. Kysytään, että kuinka monta metriä auto etenee. Jos sä sekunneilla kerrot kilometrit tunneissa, niin et saa oikein mitään järkevää yksikköä, et ainakaan metrejä. Mitäs sun pitää nyt tehdä? Joo, sun pitää muuttaa kilometrit tunneissa metreiksi sekunnissa, koska vain kertomalla metrit sekunneissa sekunneilla voi saada yksiköksi metrejä. Mutta miten se tehdään? Miten kilometrit tunneissa muuttuu metreiksi sekunnissa? Aivan, kilometrit tunneissa muutettiin metreiksi sekunnissa jakamalla 3,6. Ja vasta sitten, kun sinä olet tämän muunnoksen tehnyt, niin sä voit tämän sijoittaa tuonne kaavaan V:n tilalle. Kun sä 65 jaat 3,6, niin siitähän tulee 18,0555555. Ja nyt sit muistat, että välivaiheessa ei saa pyöristää, vasta lopussa pyöristetään. Eli et nollaa laskinta välissä, vaan kun saat sen päättymättömän luvun, niin sitten sen luvun kerrot tuolla 15, josta lopussa pyöristät. Okei, 15 kertaa 65 jaettuna 3,6 on 270,83333. Tarkistetaan nämä yksiköt, eli täällä sekunnit kerrotaan metreillä sekunnissa. Ja jos ajatellaan, että metrit on jaettu sekunneilla ja ne kerrotaan sekunneilla, niin silloinhan, jos metri sekä kerrotaan että jaetaan sekunneilla, niin nehän kumoo toisinsa, eli jää pelkkiä metrejä niin kuin pitikin. Eli yksiköt on kunnossa, eli siltä osin kunnossa. Mutta mites pyöristys? Millekäs tarkkuudelle pyöristäisit tämän? Kun kysymys on kertolaskusta, niin vastauksessa on korkeintaan yhtä monta merkitsevää numeroa kuin on epätarkimmassa lähtöarvossa. Merkitsevien numeroiden lukumäärähän on se luvun numeroiden määrä, paitsi että ei lasketa kokonaisluvun lopussa olevia nollia eikä desimaaliluvun alussa olevia nollia. Mutta täällähän luvussa 65 on 6 ja 5, kaksi merkitsevää numeroa, ja myös luvussa 15 on kaksi merkitsevää numeroa. Joten tulos pitää antaa kahden merkitsevän numeron tarkkuudella. Eli mikä se silloin on? Kaksi merkitsevää numeroa on 2 ja 7. Ja koska sen 7 jälkeen tulee 0, niin se ei pyöristy ylöspäin 8. Eli vastaus on 270 metriä. Entäpä tuo kahdeksikko? Miten se lasketaan? Tässähän kysytään aikaa t, ja kun me tuolta peitetään t, niin me saadaan, että t on s jaettuna v. Miten sijoitat luvut siihen? Okei, sijoitetaan 483 kilometriä tuonne s ja 80 kilometriä tunnissa tuonne V-kohdalle. Meneekö sitten yksiköt oikein? Me ollaan aikeissa jakaa kilometrit kilometreillä tunnissa. Ja jos kilometri jaetaan kilometreillä tunnissa, niin mitä siitä tulee? Muistatko, mikä
oli se säät, miten tehdään murtolukujen jakolasku. Sehän muuttui kertolaskuksi silleen, että toi jakaja pyöräytetään ympäri käänteisluvukseen. Eli käännetään toi tuntia jaettua kilometrillä. Ja nythän me ollaan tässä sitten tunnit sekä jakamassa kilometreillä että kertomassa kilometreillä. Eli ne kumoo toisensa. Eli tulokseksi tulee tunteja. Eli nyt me ollaan tsekattu, että kunhan me tehdään tämä jakolasku, niin tulos oikeasti on tunteja. Okei, 483 jaettuna 80 on 6,0375. Jos me katsotaan, että täällä 483 on 3 merkitsevää numeroa, mutta luvussa 80 kilometriä tunnissa on vain yksi merkitsevä numero, koska kokonaisluvun perässä olevia nollia ei lasketa, niinpä tämä ilmoitettaisiin yhden merkitsevän numeron tarkkuudella, eli 6 tuntia. Mutta jos meidän pitäisi ilmoittaa se tarkemmin, niin olisi tyylikässä ilmoittaa tunteina ja minuutteina, ja miten muuten tällainen 0,375 tuntia muutettaisiin minuuteiksi. Tuntiahan ei ole esimerkiksi 4 minuuttia, koska tunnissa ei ole 100 minuuttia, vaan tunnissa on 60 minuuttia. Eli jos sun pitäisi muuttaa toi desimaaliosa minuuteiksi, niin sä kertoisit 0,0375 kertaa 60 minuuttia, saisit 2,25 minuuttia, ja sieltä sitten taas 0,25 minuuttia olisi 0,25 kertaa 60 sekuntia, eli 15 sekuntia, eli sä saisit, että tää on 6 tuntia, 2 minuuttia, 15 sekuntia, mutta ihan arkijärkikin kertoo, että matkaa Espoosta Enoon ei voi sanoa sillä tarkkuudella. Erkki ei varmasti soita sulle ja sano, että olen siellä 6 tunnin, 2 minuutin ja 15 sekunnin kuluttua, vaan Erkki soittaa sulle ja sanoo, että olen siellä noin 6 tunnin kuluttua. Katsotaan yhdessä vielä yksi tehtävä. Ammattikorkeakoulujen insinöörilinjojen valintakokeessa oli keväällä 2014 tämmöinen tehtävä, että ajat 20 kilsaa vauhdilla 40 kilsaa tunnissa, sitten käännyt ja ajat saman matkan takaisin nyt vauhdilla 60 kilsaa tunnissa. Ja kysytään, mikä on keskivauhti. Kysytään nimenomaan vauhtia ja nopeutta. Nopeudessahan tässä on se, että jos palaat samaan kohtaan, niin sulla ei ole siirtymä ollenkaan, että se olisi 0 kilsaa tunnissa, jos pidetään sitä nopeuden määritelmästä, että nopeudella on suunta, niin kiinni. Mutta vauhdissa ei huomioida tuota suurta, se ei ole siirtymä aikaa kohden, vaan se on se kuljettu matka aikaa kohden, vaikka sitten palataisikin samaan kohtaan. No, joka tapauksessa, miten tämä lasketaan? Aika monihan ajatteli, että sen voisi laskea ihan keskiarvona, että katsotaan 40 kilsaa tunnissa ja 60 kilsaa tunnissa, niiden keskiarvo on 50 kilsaa tunnissa. Mutta se ei ole oikea vastaus. Miten sä laskisit tämän? Vaikka nopeus vaihtelisikin ajanjakson aikana, niin se keskinopeus, jota usein merkitään V-alaindeksi K tai sitten sillä V-ssä voi olla indeksissä A, niin kuin average. Keskinopeus on joka tapauksessa sinä aikana kuljettu kokonaismatka ja on sinä aikana kuljetulla kokonaisajalla. Kokonaismatkahan on toi 40 kilsaa, mutta miten mä saan laskettua sen kokonaisajan? Se kokonaisaikahan on toiseen suuntaan kulunut aika, jota merkitsen T-alaindeksi ykkösellä, plus se toiseen suuntaan kulunut aika, jota merkitsen T-alaindeksi kakkosella. Pitää laskea nämä erikseen ja sitten
saan niistä yhteensä sen kokonaisajan, jolla mä jaan ton 40 kilsaa ja sit mä saan sen keskivauhdin. Ja jos muistat Suomen televisio kolmio, niin sieltä ton teen peittämällä me saadaan toi teen kaava. Aika on matka jaettua nopeudella. Eli aika toiseen suuntaan saadaan jakamalla matka 20 kilsaa nopeudella 40 kilsaa tunnissa. Ja matka toiseen suuntaan saadaan jakamalla matka 20 kilsaa nopeudella 60 kilsaa tunnissa. Eli toiseen suuntaan aikaa kuluu 20 jaettua 40, eli puoli tuntia. Toiseen suuntaan 20 jaettuna 60, eli jos supistetaan 20, niin 1/3 tunti, joka siis on päättymätön desimaaliluku 0,333 niin edelleen. Ja ei saa välivaiheissa pyöristää, eli joko sä näpyttelet tämän ihan 20 jaettua 40, plus 20 jaettua 60 ja saat tämän, että se on yhteensä 0,833333. Ja sitten käytät, kun tällä luvulla kerta pitää jakaa, niin käytät sitä käänteislukunäppäintä laskimessa. 1/x-osa näppäintä. Ja sitten kerrotkin tuolla 40. Tai sitten näpyttelet sen 40 jaettuna, sulut 20 jaettuna 40 plus 20 jaettuna 60, sulut kiinni on. Tai sä voit jopa tiedostaa, että kun täällä on puoli ja täällä 1/3, eli puolihan on sama kuin 3/6 ja 1/3 on sama kuin 2/6. Niin täältä tulee 5/6 tuntia. Ja sillä jos jaetaan, niin se on sama kuin kerrottaisiin 1/5, eli kerrotaan 1,2 toi 40 kilsaa. Se on toinen tapa huolehtia, ettei tule välivaiheessa pyöristyksiä. Koska kun mä lasken välivaiheet ilman pyöristelyitä, niin mä huomaan, että lopussakaan ei tarvitse pyöristää, kun tulee tasan 48 kilsaa tunnissa. Tässä nyt ei varmaan ole tarkoitus pyöristää tätä 50, siksi kun tässä oli nyt tarkoitus nimenomaan osoittaa, että se ei ole näistä saatu keskiarvo. Okei. No, nyt sitten on katsottu yhteiset tehtävät läpi ja päästään sut tekemään Moodlessa itse tehtäviä. Ei muuta kuin tsemppiä niihin ja mukavaa päivänjatkoa. Moi!